Taas käytiin kaupoilla ja tai siis minä kävin nyt yksin. Ja tää oli vaimon ehdotus. Tässä vestiin kuukausi sitten ja kattelin ja mihin on hävinnyt. Tämmönenhän nyt löytyy aika monelta jo. Akkupurakone siis. Ja joitakin löytyy useampiakin ja niitä vaan sitten nykyään kertyy aika paljon. Mutta sitten ne ajelehtii tuolla pitkin poikin niille oikea paikka aina missä niitä pitää. Ja tuolla puuilossa oli tämmönen teline sitten ihan näille. Tässä mahtuisi sitten niinku viisi akkupurakonetta. Tai akkupurakone väänintä tai kuitenkin tämmösiä. Toi pulttipyssykin siihen menee tietysti. Niin. Mutta tää nyt. Näitähän pystyisi aina itsekin tekemään kaikenlaisia telineitä ja muita, mutta aika on kuitenkin kortilla ja ihan kaikkea ei tekee itse. Ja sitten kun tämä hintakaan ei nyt ollut mikään kovin kummonen, niin joo, jos pistää sen nyt kasaan tuossa ja nähdään minkälainen se sitten lopulta on. Aha. Onpa tutun näköisiä niittimuttereita. Eli mullahan on tähän se oma työkalunsakin. Et jos hajoo, niin on itsellä jo työkalukin, millä voi korjata.
Nyt on tota ohjeessa ja kuvassa ristiriita. Kuvassa tota noin, niin nämä taitokset on alaspäin ja ohjeessa taas ylöspäin. Ja kuvan mukaan tuo robotan teksti on yläosassa. Jos se laittaa ylös, niin tämä keskiosa ei käy siihen. Eli tuo merkkikin on mennyt väärään paikkaan. Mä nyt täytyy vielä katsoa, sopiiko tuo nyt tuonne ylös sitten. Eli ohjeet ei aina ole luotettavia. Kuvan mukaan mennään vissiin ihan oikein, mutta siinäkin heittää toi. Eli jos mä olisin laittanut tuon ylös, niin tätä ei ole saanut kasattua. No, merkki on tietysti väärässä kohta, mutta katsotaan, meneekö toi nyt sitten kasaan, kun mä sen näin laitan. Tää pitäisi tulla sitten näin päin. Ei kun siis toi tolle puolelle ja tämä tähän. Tällä ei olekaan sitten merkitystä, kumpi päin tää on. No. Ja tämän mukaan pitää mennä oikein. Tosiaan tässä ohjeessa on, kun tämä, minkä tulee koneet kiinni, niin siinä ei ole paljon vaihtoehtoja, jos on kuvan mukaan noin päin. Mutta ohjeessa taas toiste. Elikkä ihme käy, kun mä vähän aikaa hölmöilin tän kanssa, että joku ei täsmää. Sitten täällä on näitä ylimääräisiä reikiäkin. Tässä niitä ei näy. Vaan ei ole tässä kuvassakaan, niin tuossa välikannessa ei ole ylimääräisiä reikiä. Voi istua vai onko se vieläkin? En ihan vielä nyt istua. Olen mä siinä jo istunut. Ootko? Vaimokin tuli katsomaan ja ne tuolta. Vaimokin voi todistaa. Katsopa se ohjeen mukaan, mitä pitäisi tehdä. Sä katsot tätä. Sitä katson ensin. Älä katso tätä, mä katson sitä. Tässä pitää ruuvata noin. Hetkinen. Tää on niinku... Toinen on niinku näin. Eiku joo, menee se noin. Joo. Sit toi tohon ja sitten päädyt ja... Ja sit tulee vasta toi yläosa. Mä rupesin kasaamaan tätä, mutta
koko ajan oli niin kuin, nää ei ollut kohillaan. Eikä. Tää oli tuolempana, että jäi niin kuin ihan suoraan linjaan. Katsopa tuota kuvaa. Mutta sitten... Katsopa tuota kuvaa, missä on valmi. Tässä on väärinpäin toi. Niin on. Miten se tolleen? Kuvassa eri lailla kuin... Ihan eri lailla. Mm. Että ei kannata ohjeita katsoa. Kukahan tämän on keksinyt, tämän ohjeen? En tiedä, missä on niin pieleen mennyt. Tämä on täysin väärinpäin tehty. Niin on. Tämä on niin kuin peilikuvana ja sit se on jostain kumman syystä, se on tullut peilikuvana tähän. Mm. Tavallaan. Se on niin kuin, jos noin tekee, menee väärin. Ihan väärin, ei tule mitään. Joo, mä oon kasaamisen mestari. Niin kuivat sormenpäät, ei mua pysy mitkään mä pees. Ei tää mene kohille nyt. Mä täytyy vaan kääntää. Mä tarvitsis niinku nostaa. Kokeilepa itee. Katoppa nyt. Saatko menemään kohille. Sitten, no menee se varmaan se olimainen sitten. Onko se olisi vähän vinossa? Ei ole ihan millilleen kohdalla, mutta riittävästi. Sitten tunne vielä. Se on ihan vinossa. Joo, mulla on tunne vielä. Siinä on. No niin kuin noin suurin piirtein.
Siinä on toinen ja toinen puoli. Sitten on toi, toi on tässä päässä. Ja... Niin tässä on tämmösiä koukkuja. Niin ne on tuolla, kato näytkö. On tuolla kiinni. Siinä. Mut se täytyy itse päättää kummalle no, puolelle. No noissa. Ne voi olla ihan miten vaan. Niin voi. Missä sä tarvitset? Pistetään tuohon nyt niin kuin näytiksi. Hyvälle puolelle laita. Tää pitää sinne ja... Se on siinä alhaalla. No se riippuu mitä siinä säilyttää. Mm. Nää on tuolla ylhäällä. Nää tulee ruuveilla kiinni vielä, mutta... Tommonen. Hieno. Onks mä nyt tota... Vale seinänä, niin laitaks sä ton porakoneen kiinni? Minkä sä haluaisit? Sitten täytyy muuten ottaa tuo terä pois ja se muuten missä. Ei, ei. Sä oot nyt vale seinä. Mä olen niinku seinä yksi. Se pitäis olla ihan näin. Mm. Näin. No. Ja akku tulee sitten. Mitä semmonen? Hmm. No tässä. Nyt se on samanlainen. No mä huomasin tämän mainoksen. Mä jo kerroin. Kerroitko sä? Kyllä se varmaan ihan päpä. Ei voi laittaa kahta päällekköä. Ei. Kun sitten siihen ylempään olisi vähän vaikea saada kiinni. Kaksi tohon mahtuisi. Katsotaan nyt, nämä on viisi paikkaa, että... Tonnekin oli tarkoitus laittaa vielä yksi levy tonne kulmaan, tuommoinen musta reikälevy. Enpä usko, että laittaa. Ei me varmaan. Mut sitten täytyy seuraavaksi tehdä, mutta ei tänään enää, niin paikka tuohon. Niin. Toikin oli puuilossa, toi musta seinä. Niin, oli. Tai kai niitä myy vieläkin. Ei ole tätä samaa. Enää. Eikö? Ei. Se lähti se ihan siitä, että me otettiin se ensimmäinen pakkaus ja sitten vaan, että eihän se riitä mihinkään. Siihen meni, se on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 levyä. Se oli hyvä löytö. Joo, siinä oli filmivaneri ennen. Ja... Niin. Mutta... Aikansa nämä vie kaikki. Tuossa on Made in ite, toi hylly. Se on hyvä olla. Joo, mutta täytyy siihen laittaa semmonen vähän niinku tehdyn näköinen sitten. Niin just tämmönen. Tää on väliaikainen tuolla. Se voi olla tän. Kun löytyy taas sopiva jostakin jotakin. Tuohon menis kyllä kaksi. Joo, se on semmonen. Toikin mainos. No niin, koe istutaan penkkikinnassa. Ja kuora on. Näette kuinka kaksi vanhusta lentää selälle. Kuorauta ja motonetti. Toi on sulle ja tää on mulle. Katoppa. No niin, sitten mentiin taas. Työkaluvaunu. 199. Joo. Katoppa nyt. Ei tullut. Niitä, mitä odotettiin. Joo, nyt on koeistuttu. No. Seuraava olisikohan viikonloppuna ulkona täällä. Tähän mahtuu miiru vielä sitten. Vähän tää on kylmä, mutta... Täytyykö laittaa akku tuonne alle ja lämmitysvastuksi? Kai me tähän sitten hommataan semmonen istuinpyynysysteemi. Kesällähän tässä istutaan. Niin, tää voi olla, kun aurinko paahtaa, niin tää saattaa olla tosi kuumakin. Niin, se ei ole niin, kun se ei ole niin tumma, että niin, ei polttaa, että se ei. Kaunis se on. No niin, se olisi siinä se koeistuntokin. Mm.